Mun vie vaan flirtta. Heippa! Ollaks kaveri? Moi moi. Oho, sohan liggää me alttingi vedre. Mä oon puhelt iskin irttanne. Mä oon tullut lähteen viltä. Video. Mä oon oska frilta. Mä oon oska frilta. Onko tää hei, isit minä jätän video. Kamera skuttaa. Mä kiittää voi rummiittää. Lopus! Koodin samtiin, että saman tavit. Lempupempu. Visarumppani. Sitten titta, Sofin lööptiin, jaha. Onhan se jää. Oi joo, Sidu! Näinpä näkyy. Varo pippi näkyy! Ihan spippipiste, eikö ihan spillipiste? Karva. Oho! Joo joo, mä isin näpränön ajata. Mulla panot rakasti. Vierä. Moi blub. Blub. Blub? Smaila. Tittani ihme. Tittani on graama. Hei, sen kappa vei. Otetaan hänen svans. Nami. Sillä on ittit. Mä vielä jo. Ai. Tanu. Venttani. Ja rikkaiden piirtää. Ne. Yö. Mä jäin nyt, Sofi.